Käynti kuussa. Two, one, zero, all engine running. Liftoff, we have a liftoff, 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Yhdysvallat laukaisi Apollo 11 avaruuteen 16. heinäkuuta 1969. Sen miehistö Neil Armstrong, Edwin Aldrin ja Michael Collins lähti matkalle kuuhun. Armstrong ja Aldrin laskeutuivat kuun pinnalle kuumodulissa. Armstrong sanoi ensimmäisen askeleensa kuun pinnalle olevan suuri harppaus koko ihmiskunnalle. Pystytettyään Yhdysvaltojen lipun kuuhun Armstrong ja Aldrin palasivat Collinsin ohjaamaan huoltomoduuliin ja aloittivat paluumatkan maahan. Miehet viettivät avaruudessa 8 päivää. 24. heinäkuuta he laskeutuivat turvallisesti Tyyneen mereen. Kilpaa avaruuteen. Rakettitekniikan kehityksen myötä oli mahdollisuus lähteä tutkimaan avaruutta. Hellittämätön kylmä sota teki siitä oitis Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton kilvan. Alussa Neuvostoliitto johti. Se onnistui lähettämään ensimmäisen satelliitin 1957 ja ensimmäisen ihmisen avaruuteen 1961. Mutta Yhdysvallat sai ihmisen ensimmäisenä kuuhun 1969. Kylmä sota. Yhdysvallat ja Neuvostoliitto olivat toisen maailmansodan liittolaisia, mutta sodan jälkeen niiden tiet erosivat. Yhdysvallat loi 1949 Naton puolustusliitoksi estämään neuvostokommunismin leviämisen. Kuumaa sotaa käytiin Koreassa, Vietnamissa ja Afganistanissa. Lisäksi supervallat kävivät vakoilun, propagandan ja sotilaallisen uhkailun kylmää sotaa. Vain molemminpuolinen ydinpelote esti niitä joutumasta sotaan keskenään. Rautaesirippu. Kuuban ohjuskriisi. Kylmä. Kommunismin kukistuminen. Vuonna 1985 Mihail Gorbatšovista tuli Neuvostoliiton johtaja. Hänen tavoitteenaan oli avoimempi hallinto ja maan talouden nostaminen jaloilleen. Uudistukset eivät silti riittäneet. Kun Boris Jeltsinistä tuli Venäjän tasavallan presidentti 1990, hän julisti kommunistipuolueen laittomaksi. Neuvostoliitto hajotettiin 1991. Kommunistisen Itä-Saksan joukot alkoivat elokuun 12. päivän yönä 1961 rakentaa piikkilankasulkuja Itä- ja Länsi-Berliinin väliin. Itäpuolelle teljetyt ihmiset koettivat henkensä kaupalla paeta länteen. Piikkilanka korvattiin vähitellen teräksellä ja betonilla ja se opettiin tuntemaan Berliinin muurina. Kommunismin kukistuminen Itä-Saksassa johti muurin avautumiseen 9. marraskuuta 1989.
Seuraavina päivinä berliiniläiset ryhtyivät repimään alas 40 kilometriä pitkää teräs- ja betonimuuria. Jugoslavian sisällissota. Kilpaa avaruuteen. Rakettitekniikan kehityksen. Afrikan itsenäistyminen. Eurooppalaiset hallitsivat 1945 melkein koko Afrikkaa. Puoli vuosisataa myöhemmin maan osa koostui itsenäisistä valtioista. Usein eurooppalaiset luovuttivat vallan rauhassa, mutta afrikkalaisten oli taisteltava itsenäisyydestään, varsinkin Algeriassa, Portugalin siirtomaissa ja Rhodesiassa. Valkoinen vähemmistö hallitsi Etelä-Afrikkaa vuoteen 1994, jolloin Nelson Mandela tuli monirotuisen hallituksen johtajaksi. Algeria. Portugalin siirtomaat. Rhodesia. Apartheid. Afrikan itse. Nelson Mandela. Rotuerottelulait estivät Etelä-Afrikan mustia elämästä normaalia elämää. Monta mustaa kuoli Sharpevillessä 1960, kun he osoittivat rauhallisesti mieltä rotulakeja vastaan. Tuhansia vangittiin, heidän joukossaan Nelson Mandela. Frederick de Klerk tuli valtaan 1989 ja lupasi uudistuksia. Nelson Mandela vapautettiin 27 vankilavuoden jälkeen. Ensimmäiset vapaat vaalit pidettiin toukokuussa 1994 ja Mandela vannoi presidentin valan. Hän puhui jyrkästi rotuerottelua vastaan. Never and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another. Israelin perustaminen. Keskitysleireistä selvinneet juutalaiset halusivat toisen maailmansodan jälkeen oman valtion muinaiselle maalleen Palestiinaan. Jotkut turvautuivat terroriin Palestiinan brittiläisiä vallanpitäjiä ja arabiasukkaita vastaan. Britit lähtivät 1948 ja David Ben Gurion julisti Israelin itsenäiseksi. Arabien armeijat hyökkäsivät heti sen kimppuun. Israelin kysymys.
Lähi-idän sodat. Lähi-itä on ollut yhtä mittaa sotatantereena vuodesta 1945. Öljyn takia se on elintärkeä Yhdysvalloille, Japanille ja Länsi-Euroopalle. Kuitenkin Lähi-idän johtajat, kuten Ayatollah Khomeini aikanaan, Muammar Gaddafi ja Saddam Hussein, ovat nousseet uhmaamaan lännen mahtia. Lisäksi islamilaiset maat ovat sotineet sekä toisiaan että Israelia vastaan. Ayatollah Khomeini. Muammar Gaddafi. Saddam Hussein. Israelin sodat. Maailman muutos. Maailma on muuttunut rajusti vuodesta 1945. Tekniikan kehitys on mullistanut tiedonvälityksen ja matkustamisen. Ihmeinä pidetyt televisio ja tietokone ovat nyt arkipäivää. Lääketieteen kehitys on osaltaan aiheuttanut väestöräjähdyksen. Kasvava ihmismäärä rasittaa ankarasti planeetan voimavaroja. On syntynyt kuilu vauraiden maiden ja rutiköyhien kolmannen maailman maiden välille. Väestöräjähdys. Kansalaisoikeudet. Yhdysvaltojen mustia lähti 1940-luvulla siirtolaisiksi pohjoisen kaupunkeihin. Siellä heidän onnistui aloittaa kamppailu, rotuerottelua ja muuta syrjintää vastaan. Etelässä valkoiset koettivat estää mustia saamasta tasa-arvoisia oikeuksia. Useimmilla etelän mustilla ei ollut edes äänioikeutta. Uusilla kansalaisoikeuslaeilla mustat saivat tasa-arvoiset oikeudet 1960-luvun loppuun mennessä. Väkivallaton vastarinta. Mielenosoittajat protestoivat rotuerottelua vastaan Georgian Albanyssa 1961. Heidät pidätettiin, vaikka he olivat noudattaneet Martin Luther Kingin saarnaamaa väkivallattomuuden periaatetta. 28. elokuuta 1963 King piti Washingtonissa kuuluisan puheensa. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. Kaappauksia ja kumouksia. Latinalainen Amerikka on kauan kärsinyt horjuvista hallituksista ja rutiköyhyydestä. Vuoden 1945 jälkeen melkein joka maassa on tehty ainakin yksi sotilasvallan kaappaus tai käyty sissisotaa. Useimmat sissisodat, kuten Che Guevaran johtama taistelu Boliviassa, eivät tuottaneet tulosta. Vain Kuubassa 1959 ja Nicaraguassa, missä sandinistit pääsivät valtaan 1979, sissien onnistui perustaa vallankumoushallitus. Che Guevara. Sandinistit.
Sotilashallitukset. Kapinoiva 60 luku. Rakkaille lapsilleni, jos ikinä joudutte lukemaan tämän kirjeen, se johtuu siitä, etten enää ole joukossanne. Te tuskin muistatte minua, eivätkä nuorimmat lapset muista minua lainkaan. Isänne on aina ollut mies, joka on toiminut niin kuin on ajatellut. Hän on kiistatta ollut uskollinen vakaumukselleen. Kasvakaa kunnon vallankumouksellisiksi. Opetelkaa uutterasti hallitsemaan tekniikka, jolla ihminen hallitsee luontoa. Muistakaa, että vallankumous on tärkein ja että kukaan meistä ei ole minkään arvoinen yksin. Ennen kaikkea hankkikaa kyky vastata syvällä sydämissänne kaikkiin epäoikeudenmukaisuuksiin ketä tahansa vastaan, missä päin maailmaa tahansa. Tämä on vallankumouksellisen kaunein ominaisuus. Hyvästi iäksi, lapset. Toivon vielä näkeväni teidät, suukkoja ja halauksia isältä. Maailman muutos. Maailma on muuttunut rajusti vuodesta 1900. Kommunistinen Kiina. Kiinasta tuli vuonna 1949 puhemies Mao Zedongin johtama kommunistinen maa. Vuosisadan kaaoksen jälkeen kommunistipuolue otti maan tiukkaan hallintoonsa. Poliittiset vastustajat, jotka eivät paenneet Taiwaniin, vangittiin tai surmattiin. Maon kuoltua 1976 Kiina muuttui avoimemmaksi Deng Xiaopingin johdolla. Mutta puolue säilytti ankaran otteensa. Demokratiaa vaatineiden mielenosoitukset taltutettiin Tiananmenin aukiolla 1989. Deng Xiaoping. Tiananmenin aukio. Maon valta. Maon punainen kirja. Maon kommunistihallitus piti Kiinan kansaa tiukassa valvonnassa. Mao perusti punakaarteja, joissa nuorille opetettiin oikeaa oppia. Kaartilaiset lähetettiin maatöihin tutustumaan talonpoikien ongelmiin. Maon kuoltua 1976 kansalaiset odottivat suurempaa vapautta. Kesäkuussa 1989 mielenosoittajia kokoontui Pekingin Tiananmen aukiolle vaatimaan demokraattisia uudistuksia. Hallituksen joukkojen painostuksesta huolimatta mielenosoittajat pitivät urheasti puolensa. Maailma seurasi kunnioittain varsinkin sen nuoren miehen sankaruutta, josta tuli mielenosoittajien ja hallituksen välisen epätasaisen yhteenoton symboli. Moni heistä sai surmansa ja joukko heidän johtajaan pidätettiin ja tuomittiin vankeuteen. Toisin ajattelu oli vaiennettu.
Vietnamin sota. Yli 58 000 yhdysvaltalaista kuoli Vietnamissa vuosina 1961-1973. Sota synnytti laajoja sodanvastaisia mielenosoituksia Yhdysvalloissa. Vietcong ja Pohjois-Vietnam, jota johti Ho Chi Minh, taistelivat yhdistääkseen Vietnamin kommunistien valtaan. Yhdysvaltalaisten poistuttua kommunistit kukistivat Etelä-Vietnamin ja saivat maan 1975. Vietcong. Ho Chi Minh. Indokiinan sotarintamat. Sodan kulku. Helikopterisota. Helikopterin roottorin lapojen hurina oli tuttu ääni sodan raastamassa Vietnamissa. Helikopterit kuljettivat Yhdysvaltojen joukkoja viidakkoon taistelemaan pohjoisvietnamilaisia vastaan. Tuhottujen vietnamilaiskylien ihmiset joutuivat jättämään kotinsa. Yleisön kritiikki Yhdysvalloissa ja muualla johti rauhansopimukseen 1973. Taistelut kuitenkin jatkuivat. Pohjois-vietnamilaiset valloittivat Saigonin, Etelä-Vietnamin pääkaupungin 30. huhtikuuta 1975. Se lopetti Yhdysvaltojen sekaantumisen sotaan. Amerikkalaiset joutuivat pakenemaan helikoptereilla Yhdysvaltojen suurlähetystöstä.
John F. Kennedy. John F. Kennedy. Fidel Castro. Vuoden 1945 jälkeinen aika on nykyhistoriaa. Moni muistaa ihmisen ensimmäisen käynnin kuussa, Vietnamin sodan ja Neuvostoliiton hajoamisen. Näitä tapahtumia on voitu seurata televisiosta, tekniikan huippusaavutuksesta, joka puhelimen, tietokoneen ja satelliitin ohella on muuttanut elintapojamme ja muokannut syvältä maailmankuvaamme. Napsauta mitä tahansa esinettä ja lähde matkalle nykyaikaan. Satelliitit. Televisio-ohjelma voidaan lähettää minne tahansa maapallolla, kun maa-asema välittää sen ensin maata kiertävään tietoliikennesatelliittiin. Tietoliikennesatelliitti ottaa ohjelman vastaan ja lähettää sen sitten toiselle maa-asemalle ja sieltä edelleen TV-asemien tai kaapeliverkon kautta vastaanottimiin. Nykyisin ohjelmat voidaan lähettää myös suoraan satelliitista vastaanottimiin. Vakoilusalkku. Tämän salkun välineillä voitiin lähettää ja vastaanottaa viestejä. Laite kytkettiin sähköverkkoon verkkopistokkeella tai auton akkuun savukkeen sytyttimen pistorasiaan kiinnitettävällä akkupistokkeella. Lisäksi laite toimi omalla kiinteällä akullaan. Salkun laitteilla voitiin myös salaa nauhoittaa keskusteluja. Salainen agentti kuunteli keskustelua tai nauhoitetta kuulokkeilla.